se on sikaritestin aika ja täällä on vierailla tähti, hän on itse kukaan on Sale, terve. No moro Sale. Ja suurleuka. Ja tällä kertaa on Sale tullut meidän testattavaksi sikaareita. Siinä on rasia. Mikäs meillä on? Ei kai vaan Macanudo Maduro. Joo, ja nimenomaan Ascots. Aivan niin. Kyllä. Se on tämmönen hyvin tumma pökäle ja pieni kuin mikä. Mitäs tää on muuten pitkä? Tää on 10 senttimetriä. Valta. Haisee aika tummalle. Ehkä jotain paskan häivähdystä ja kaffetta ehkä löytyy myös. Piero sekä sen hien sekoitusta. Joo, kuulostaa ihan saatana pervot, mutta... Ja me sanoisin, että se Piero on nimenomaan sellainen etelätyyppi, koska se oli jossain lämpimässä kesätuulessa. Joo, nimenomaan. Veto on kohtuullisen tiukka, mutta tuota, kylmä makuhan on sellainen aika perversin karamellimaisen tummasävyinen suklaan ja kahvin sekoitus teetä. Etten paremmin sanoisi. Mitäs kylmä maku sulle antaa? Vähän sellaista tummaa suklaata ja teetä. Maku on loistava, vapa, suorastaan maukas. On tässä jotain sellaista pientä mustan teen häivähdystä ja tummia aromikkaita säväyksiä tuo. Hyvin tää pehmenee. Tähän on vähän tämmönen boxpress-tyyppinen ratkaisu, mutta se pyöristyy näköjään, kun se palaa siihen hiljalleen. Olen borrysas. Mutta ei anneta sen haitata. Tyyppinen ongelma mulla, ettei kyllä tuu oikeastaan mitenkään lävitte. Täytyy kyllä vissiin vähän. Mitenkäs se oikeastaan näissä videoissa menee, että oliko se te viereleva vai se omistajatähti, niin silloin aina menee vähän niin ja näin, että samalla kaavalla mennään tässäkin kohtaa. Saas nähdä, miten tässä käy. En ole aikaisemmin tehnytkään sikaaritestivideoa kenenkään toisen henkilön kanssa, paitsi tietysti Aike. Ajattelin terveiset Tampereelle, jos katsot tätä videoa. Jos et katso tätä videoa, niin olisi kannattanut katsoa. Kyllä tämä on muuten ihan hyvä. Semmoinen jännä tunne, ettei niinku tavallaan mene läpi, mutta kumminkin tulee se maku syrjä. En ole saatu sen paremmin selittää. Näin on. Kyllä sen tää jotain tulee suuhun. Niin en tiedä sitten tosta suuhun tulemisesta, että no kuka nyt tykkää mistäkin, mutta sikarin maku on ihan mukava ja sellainen kuin Madurolta voi odottaa, mutta vähän ohkaiset saavut tulee kyllä. Ehkä se tässä ajan kanssa sitten paranee, kun palaa vähän pidemmälle, mutta ehkä palataan sitten siihen tuonnempana vai mitä mieltä Sale on. Tää se on tehty. Macanudon Maduron Ascots on nyt muuten meikäläiseltä puolivälin tienoille. Tästähän piti tulla tämmönen duetto sigaritesti ja nähtävästi suurleuka itse jatkaa tätä, koska täällä kävi nyt jonkinnäköinen hazardi. Siirretäänpäs kuvakulma tuonne Salen suunnalle ja hän voi ehkä kertoa, mistä on kysymys. Joo, itsehän ei voi tosissaan paljon kehua nimittäin, kuten kuvasta näkyy. Olen tosissaan tuota käärinlehteä ottamaan pois, kun sehän tarttui suupieleen tuossa imiessä. Niin se on kuinka ollakaan, kyllä vai joo. Sitä sitten kärjessä pois kävikin niin, että koko sikari puolittu ja tässä on nyt lopputulos täysin käyttökelvoton. Eli ehkäpä se olet jo valmis antamaan jonkinlaisen arvosanan tälle sikaarille. Joo, no kuten kuvasta näkyy, niin tekninen toteutus 0/10 erittäin rankasti. Ja Sait kuitenkin vähän maku irti siitä. Joo, no se siitä itse asiassa tämä tekeekin humoristiseksi, mitään ehkä 8/10 olisi sellainen niinku mausta. Kyllä, 8/10 joo. Mikä se on sitten ihan lopullinen arvosana? Kokonaisuus, kaiken kaikkiaan. Jos maku oli hyvä, niin noin. Tuosta voi päätellä, että sitä ei aivan hirveästi tullut kuitenkaan poltellut, eli se ei varmaan ihan kymppiä saa. No sanotaan, että 3/10 tulee multa. Sale sanoo 3/10. Kyllä, ja joo. Suurleuka sanoo tälle, että tähän pisteihin päälle, I'm finished. Niin, tyydyn karake ronkeroa. Niin, mutta suksen tää tuolla laadukas mallasviskikin, että joo. Kyllähän ne korvaa huonon sikaarin. Huonon sikaarin tietysti harmi, että se on kuitenkin hyvän makuinen ja toimii miten sattuu. Kyllä vai. Suurleuan täytyy kuitenkin sanoa, että sikaarihan on ihan hyvän makuinen, mutta katsotaan aivan loppuun saakka. Tässäkin oli jonkinnäköisiä ongelmia, että ei mennyt vetää. Mutta pienen pieni puristelu auttoi ja
Nyt se ainakin pelaa mainiosti. Katsotaan se ihan loppuun saakka ja heitetään jonkunnäköinen piste. Ja se on varmasti parempi kuin Salella. Moi. Makanuudon, Maduron, Askot, se tullut tiensä päähän. Salellahan se tosiaan loppui jo tuossa jonkun aikaa sitten, mutta tämä jatkuu pitemmälle. Ja maku tosiaan on hyvä, mutta tekniset ominaisuudet ei ole ehkä ilmeisesti niin hyvät kaikissa yksilöissä. Tässä ne pelasi täydellisesti. Alussa oli pieniä veto-ongelmia muuallakin kuin käteen. Jotenka nythän tämä on ihan jees, niin mausta laitetaan sellainen hyvä arvosana ja lopulta kun se toimii hyvin, niin pistetään semmoinen 8.80. Kyllähän tämä on ihan tällaisten pienien sikareiden aatelija. Vai mites mieltä Sale on itse mieltä? Jos se toimisi hyvin, niin... No, jos siitä jotain ylipäätänsä makuun löytyy, niin No mä taisin saa 8.10, mutta sanotaan, että 7.5/10. Olin äsken vähän enemmän silvinpäin, että pystyi saamaan se oikea arvio. Mutta hyvä sikari ja hyvin se sauhua. Kyllä suosittelen hankkimaan näitä, mutta sillä varauksella, että osa voi olla vähän huono, eli antakaa jantua näiden pitkään. Ja... Joo, itsellä on ihan tosissaan ollut näissä aset 2 kuukautta vielä tässä kohtaa. Ei tuo liittynyt tähän, mutta näillä mennään. Hyvää illan. Moi.